τώρα τελικά σιτά ήω σαμό παίδα για του κοκόμα τελικά σιτά βάει ήω σύνερα κάιν για τα τμούν σύλλοιν ρίνα σάιν ή αλκακούν έλοις τα σύλβεσούν ήως λέχτετ πόης σύνερα κάνει κερνάν σύλλοιν κοίτα εισι χαλαγε για εισιν πέιτεν σα εισιμά σίξι ρακκαίν έτσα μαία τέμιν λοϊκά κάικεν αμταϊσιν κον βάιν σουν λόν αμνι με πιτέσα. Kiitoksia. Hyvää lauantai-iltaa arvon yleisö. Ystävyyspäivän toista iltamaa. Poikien kanssa vietetään aina kolme päivää tuota ystävänpäivää. Ja se on semmoinen juttu, että tämä on nyt vasta toinen päivä ja huomenna vasta sitä oikeasti meillä juhlitaan. Nimittäin kaikki menee sitten vasta kotia. Me tultiin tälläkin kertaa vähän pitemmästä matkasta, mutta tultiin kun luvattiin. Tultiin tuota Iisalamesta asti. Ja tuodaan siltä oikein lämpöisiä terveisiä. Siellä oli kyllä paljon pahemmat kelit kuin täällä, mutta kelit ei haitanut meitä, näköjään ei teitäkään.